Kiva ranskalais. Kiitos. No niin. Oi vittu, hyvä. Oi vittu. Vittu, kaveri, tänään pistetään karva käsi vääntää niin satanasti. Minä ollaan tänään tehnyt kova työ ja nyt vatsa vääntää vittu. Tänään tarvii iso ateria, maha täyte iso, nyt vähän vauhti veli, vähän vauhti. Veri, pistä karva käsi vääntää iso ateria. Vähän vauhti, maha kurluu. Kiitos, Big Boss.